Mikä on ollut ainoa Suomessa valmistettu moottoripyörä? Tällä tarkoitan sellaista, kun on tehty sarjavalmisteisena. Se on minun tietääkseni Hellakaman Vasaama 75. Ja muuta suomalaista moottoripyörää en tiedä, että olisi Suomessa valmistettu. Tätä pyörää aikoinaan valmistettiin muutaman vuoden ajan ja siitä oli mopoversio, oli Vasaama 50 ja sitten tämä moottoripyöräversio oli sitten tyypiltään malliltaan ilmaisen vähän saman näköinen, mutta siinä sitten oli jarrut ja muut vähän pikkasen järeämmät. Mutta kuutiotilavuus ei se ollut kuin 75 kuutiosenttiä, eli se oli kevyt moottoripyörä.